No niin, eli tällä kertaa meillä olisi tällaista vähän sen erilaisempaa videoa. Mä että ihan alkuun pahoittaa, että kyllä mä oon taas vaihteeksi kipeänä, niin mulla on ääni vähän tämmönen. Mä saatan nyt yskiä tässä välillä. Mutta siis anyway, mennään nyt pointtiin. Eli mulla tuli tota Rokkatilta postia, mitä mä oon tässä nyt venannut jo jonkun aikaa. Eli näppäimistä, minkä tota he lähettivät mulle, mikä on erittäin hienoa, koska mulla on tällä hetkellä tota semmonen Minimanista, siis ihan oikeesti nyt, ei, tää ei edes on niinku vitsillä, vaan mulla on ihan oikeesti Minimanista ostettu näppäimistö, mikä tota mulla on ollut semmoset varmaan parisen vuotta, niin tää tulee kyllä ihan oikeesti ihan älyttömän hyvään käyttöön, ja mun kädekin tärisee kuin hullu. Mut siis tota, yksi asia, mikä mä oon tässä erittäin mietityttää, se, että onkohan tää toi, mikäs se nyt on, mekaaninen näppäimistö. Meinaan siis, kun meillähän on täällä vähän semmoinen ongelma, että kaikki äänet niin pitää niin kuulua niin huoneesta huoneeseen, niin olisi ihan kiva, että jos tää ei olisi toi mekaaninen näppäimistö, että ei kuulu semmoinen hirveä naputus, mutta mikäli se on, niin se ei kyllä sinänsä mitään haittaa meinaan. Tää on ihan järkyttävän siisti. Mä toivon, että, tai mietin tässä nyt sitä, että toivon, joo, siis mietin, että kun tuossa toi kuva tästä valkoisesta näppäimistöstä, että onkohan tää, mikä värinen tää sitten tulee, tuleeko tää musta vai toi valkoinen. Ja tää on vähän hankala, kun mä tässä tosiaan puhelimella kuvaan tätä samalla, kun koitan avata. Niin tota, joo, mitenköhän tää aukee nyt, jos sillä ihan oikeaksi. No näin, okei. Elikkä löysimme boksin sisältä uuden boksin ja mitenköhän tota tämä tästä näin aukeaa. Elikkä näin. Jaa, me vissiin avattiin tää väärinpäin. Hetkonen. Ja siinä tuli itseasiassa muutamat Rokkatin tarrat ja toi asennusohje mukana. Noin kyllähän siis tänne vois mättää vaikka tietokoneen koppaan kiinni. Ja nyt pitää sitten katsoa, että ei heti pistetä palasiksi tätä, kun tää vasta paketista saadaan. Eli kääntäis tää toistepäin. Tota noin, mitähän mä tän nyt tekisin sit silleen mahdollisimman järkevästi. Otetaan vaikka toi piuha tuolta nyt noin. Mä käännän sen nyt ihan tällöin. Mä otan kameran vähän sekaan sen vasempaan käteen. Ja näin. Oho! Tää kyllä se on, ei ikinä ole näin siistiä näppäimistöä, että tää on ihan järkyttävän hieno. Nyt tulee se moment of truth, kuunnellaan nää. Ja kyllä, se ei ole semmonen naputusnäppäimistö, kyllä, tätä mä ootin kaikista eniten. Ja tota, käydään sit vähän läpi, että mitähän kaikkea täältä löytyy. Mä en itekin vielä kyllä tässä tiedä, mitä nää on kaikki. Mutta tota. En tiedä, on kyllähän järkyttävän siisti silleen. Siis mä luulen, että mulle tulee se musta. Näihin saa ilmeisesti makrot laitettua, kyllä. Tai siis mä luulin koko ajan, että mulla tulee se musta versio. Mut nyt kun mä katson tätä näin, mun on kyllä pakko sanoa, että tää valkoinen on ihan järkyttävästi siistimmän näköinen kuin se musta. Et siis tää on oikeesti todella hieno. Ja tässä on myös se vaihtoehto vissi, että hän saa ton multicolorin. Katsotaan sinne tuolta ylhäältä. Tossa on ihan perus Play YMS-näppäimet. Mut siis tässä on se, että hän saa ton multicolorin. Mä en sit tiedä oikein, että miten se toimii. Kun mulla on tällä hetkellä sillä, että mä saan kolme eri väriä laitettua noille kaikille näppäimille. Mun näppäimistä, mikä mun täällä lähtikään maksaa yli 20€ sillä Minimanista. Mut tosiaan, mä en sit tiedä, miten tässä tulee oleen. Mutta mikäli kun mä tän nyt asennan tohon koneelle, niin mä otan vielä uudestaan vähän videoa siitä, että miten tää toimii. Mutta jos mulla on todella huono muisti ja mä en muista sitä tehdä, niin sen tää video, tai sitä ei varmaan tuu. Mutta mä nyt koitan kumminkin muistaa sen, kun mä tän asennan tossa, että niin ja sitten tässä on tää Record-näppäin. Mä tosta tosiaan luin vähän sen. Katsotaas täällä tota, jos täällä lukis siitä jotain, siis tota missähän se nyt oli? Tää kädet tärisee ihan älyttömästi. Anyway, se oli semmonen, että oli se joku ohjelma, eli mä nyt oon ihan väärin ymmärtänyt. Tämä oli joku ohjelma, mitä kun sä painat tuota näppäitä, niin se alkaa automaattisesti kuvaan sillä. Ja näin, mikä on erittäin kätevää, jos mä oon nyt oikein ymmärtänyt ton jutun. Ja niin, mutta siis tää video voisi alkaa olla tässä. Todella iso kiitos Rokkatille, että lähetti mulle tän näppäimistön. Ja kyllä meidän varmasti hyötykäyttöön, että
Tää on ihan... Eikö tää on... Tää on vielä tällä, että se ei edes käsi niinku liu paljon, että tää on just hyvä. Mutta se joo. Ei mulla oikeastaan muuta, vähän erilaisempaa videoa. Tää voisi alkaa olla tässä, ja se olisi vaan morjes seuraava video. No niin, ja mä sain tän nyt tosiaan sitä asennettua tän näppäimistönä. Mä löysin itseäni semmosen mieluisimman värin, eli vaalean siinä. Tää jotenkin näyttää mun mielestä silleen hienoimmalta tässä. Ja mun on kyllä pakko sanoa, kun mä kävin testaamassa vähän pelaa tällä näppäimistöllä, että on kyllä ihan huomattava ero tohon mun vanhaan. Että mä voisin tässä periaatteessa näyttää, millainen toi mun vanha näppäimistö on. Se on vähän lievästi sanottuna silleen paskassa. Että varautukaa siihen sitten. Mut tosiaan pakko sanoa, että on ihan helvetin nätti tää näppäimistö, minkä mä sain. Tai niinku niin. Että tulee todellakin tosi hyvän käyttöön. Katsotaan nyt, kun mä alan täältä nopeasti tää. Elikkä tosiaan, kun mut kysytään, niinku on kysytty, mikä näppäimistö mulla on ollut, niin se oli siis tällainen. Mulla oli tällainen, tää on siis ihan... Tää voi vetää vaan niinku suoraan tonne noin. Että... Yeah. Tällainen tästä nyt sit tuli, vaan koettuli vähän noita värejä tossa säädellä vielä. Mä en oo ihan vielä tota mestari näissä. Elikkä mun mielestä, jos mä nyt painon, olisiko ollut tota? Joo. Se vaihtaa näitä profiileja sitten, missä on eri väri per profile. Mä tykkään tästä ykkösestä, kun tää on tää, että se pysyy vaalean sinisenä. Mutta tosiaan joo, tää video olisi tässä näin. Vielä kerran todella iso kiitos Rocketille, kun lähetti mulle tämän. Ja ei mulla oikeastaan muuta. Mä laitan tonne descriptionin pari linkkejä vielä, jos jotain teitä kiinnostaa Rocketin sivut tai tämä kyseinen näppäimistö. Niin mä linkkaan tonne descriptionin ja jes, me nähdään ensi videossa, vaan morjes!